äidille. Me ollaan täällä kaikki vaatteet päällä. Monsterikin on tuolla olohuoneessa ja odotellaan, että Ville tulisi töistä ja ottaisi meidät kyytiin. Me ehdittäisiin Tarkille vielä tänään käymään ja käytäisiin vähän siellä oman vastuumyyjän kanssa suunnittelemaan meidän saunaa ja tilaamustuotteita. Niin, haapaa vai leppää? Meillä on siis ideana tehdä seinät ja katto mustiksi, mutta lauteet jää vaaleiksi. Ja mustankaan jos aattelee, niin mäkin ehkä äänestän tota leppää. Eli tultiin tosiaan tänne vähän katsomaan, että minkälaista kiuasta tulisi. Meille tulee tosiaan sähköinen ja puinen vierekkäin, niin tässä niitä vähän katseltiin, mutta sitten niin houkuttelevasti oli nämä pienet tulipesätkin vieressä, että alettiin niistäkin neuvottelemaan ja nyt meidän pitää tosiaan mennäkin vielä takaisin kellariin katsomaan, että minkälainen piippu meille pystytään laittamaan, kun on sanairauskohteesta kyse. Mutta tosiaan me ollaan mitat otettu ja tästä ne sitten kohta tuolla pöydän ääressä annetaan vastuumyyjälle ja lasketaan sitten tarvittavat määrät ja tehdään tilaus. Suurin osa hommista saatiin tilattua. Kiitos. Kiitos kärsivällisen ja ammattitaitoisen vastuumyyjän. Mutta sitten osa jäi vielä tilaamatta, koska ei ollakaan vielä ihan varmoja, että mitä me halutaan. Tai ei olla samaa mieltä siitä, mitä me halutaan. Mutta tällaista välillä on tärkeintä, että jotain saatiin taas tehtyä. Saatiin paljon uusia ideoita. Kiitos siitä ja ammattitaitoista apua. Mutta nyt meidän pitää vaan tehdä se kädenvääntö, että minkälainen ovi tulee ja mihin ja mikä väri. Ei mitään muuta, pysykää tarkkana ja katsokaa, kumpi voittaa kädenväännön. Jatkoja!